Terve, terve, se olisi jälleen kerran timppa sitä täältä Minecraftin hullusta maailmasta. Tänään pelaava Archiplayerin lähettämään haastekarttaa. Olet hyvin köyhä mies, joka asuu hylätyssä talossa. Haluaisit muuttaa läheiseen kylään, mutta sinulla ei ole varaa ostaa taloa. Päätit ryöstää läheisen pankin saadaksesi rahat. Säännöt. Älä huijaa Game Mode 0. Tee niin kuin kylteissä käsketään, älä riko mitään, mitä ei erikseen käsketä rikkoa. Mene ulos aloittaaksesi kartan. Alright then. Mitä sittoo tapahtu? Ahaa, päästi siis onkin ihan muualle. Tää ei nähtäisi tee mitään. Täällä on ihan hilvatusti jengiä. Mulla ei ole mitään aseita. Mene pois, please. Mahtavaa. Okei, hoidetaan tää toinen jätkä tästä vielä. Sehän ei pääse tänne ylös mitenkään, mikä on aivan mahtava juttu. Ja en ollut nyt ihan varma enää, että pitikö olla peacefuli. Mä vaan luin ne jutut tosta, en muista mitään, mitä luin. Mutta mun mielestä on aina jännempää, kun pelataan niinku mobit päällä näitä. Mä laitoin kuitenkin tolleen, että se ei griiffaa, mitä tulee jotain kivaa. Okei, pitäis varmaan odottaa kuitenkin päivää tässä näin, koska tää on nyt ihan täynnä pahiksi. Hito skele. Skelet on evil juttu. Apu vaan. Sieltä puuttuu rap. Oho, täällä on jotain. Oh no. Mennään tonne ylös äkkiä. Äkkiä vaan ylös. Ei. Menkää pois, kun mulla on... Ai, mut siellä oli toisella puolella joku boksi kanssa. Pitää käydä katsoa se ensin. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Jos täällä on jotain tärkeetä. Mitä täällä on? Hakku. Okei. Okay. Mulla on hakkuja tikkaita. Tikkaat laitetaan varmaankin tonne, mistä puuttu tikkaita. Vaan äkkiä tästä välistä. Anteeksi, että häiritsen, hyvät pahikset. Ai. Sieltä taitaa tulla kuolema, ensimmäinen kuolema. Ihan just kohta. No ei hätää. Jännitystähän tässä pitää olla vai mitä, ettei tuu tylsäksi kattelut. Yritetään saada ne porukat pois tuolta. Ai niin, toi on muuten joku auto, joo. Kattokaas! Toi on auto, millä mä tulin tänne näin ryöstää tätä pankkia. Aivan mahtavaa! Nyt vaan äkkiä tota tästä ylös. Ai, mene ylös! Voi juman kauta, kaverit! Ai niin, mutta ei spaidukat kuolla kupsaarakkaan. Se onkin vähän huonompi juttu muuten. By the way. Mut noin hiton skeluut, kyllä. Okei, täällä on nyt ihan liikaa kyllä jengiä vartioimassa tuota paikkaa, että ehkä vaan odotetaan tätä päivää. Lähdetään tästä ihan kohta jatkaa matkaa. Pääseekö mä tuonne? Jos mä pääsin tänne. Huhhuh, meikäläinen on täällä turvassa. Ah, ne taitaakin kuolla siellä, kuuluu vähän siltä. Ai, kaikki palaa siellä pois. Mitä se nyt silleen meni, hää? Voi teitä. No semmoista se elämä on vähän joskus. Ja pelaan tosiaan uusimmalla snäverillä tätä hommaa. Kuolehan sinäkin siitä. Kuole pois. Pois. Kuole. Etkö voi kuolla? Onko vaikeeta? Please. Hyvä poika tai tyttö tai mikäli ei oletkaan. Sit vaan äkkiä jatkamaan matkaa. No mitä sä oot vielä siellä hengissä? Hei, come on nyt hit. To. Pala, paskiainen, pala. Hyvä. Mitä tää sanoo? Kalterit rikkoaksesi tarvitset hakun. Oli kai siinä. Eli tästä päästään tänne sisään. Näin. Mut halutaanko me nyt mennä sit tonne vai halutaanko me mennä tänne alas? Mä luulen, että me halutaan kuitenkin mennä tänne. En mä tiedä, onko tää oikea reitti, mutta... Kalterit rikkoaksesi tarvitset hakun. Jaahas. Spark Aur odottaa. Miten nämä jäät muuten voi olla tossa hengissä? No. Miten hitossa mä nyt tollasen menin mokaan? Ei. Noni, ollaan täällä Spark Aurin emailissa. Moi. Miksi se nyt lähet tosta? Piti sanoa niin, että ollaan täällä Spark Aurin emailissa maailmassa jälleen kerran. Ja ihmettelen edelleen, miksei noin... Mitä hittoa? Enkä mä nyt kuole! Fuck you, man.
Okei, nyt on kaikki hyvin. Näin. Screw you, Artsi! Voihan vitsi. No, ja nyt kuolaa sitten taas tuleen vaihteeksi. Noin, ei voi, ei voi, ei. Tää jotenkin jumitti tossa. No mikä tässä on, kun ei tää hyppää kunnolla? Siis mulla on nyt joku ongelma ton hyppäämisen kanssa jälleen kerran. Ui, ui. Okei, nyt mennään, nyt mennään. No, vaan se pää ottaa tossa kattoa, kun mä teen tollasen vähän pitemmän hyndä. Kyllä tosta niinku pitäis juurikin näin päästä oikein helposti. Ui. Sifti, missä on mun sifti? Noni. Nyt chill. Juokse, juokse, juokse. Voi hitto vieköön. Eli näin. Ai nyt sit pitäis päästä tonne. Voi hyvänen aika sentään. Huhhuh. Näin. Hyvä. Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Monta tossa nyt on? Tossa on 3. Eli tästä pitäis ihan easy biisisti päästä kyllä läpi. Ui! Yes! Yes! Aivan mahtavaa! Okei, ollaan nyt sit labyrintissä. Miten pankissa on joku labyrintti? Avain tähän. Missä on avain, mikä pitää pistää siihen? Ei oo mitään haisunut. Käydään nyt etsimässä. Täältä ei ole... Aha, täältähän täällä. Aivan mahtavaa. Sitten vaan mennään sinne edelliseen paikkaan takaisin. Jos mä vielä... Joo, täällä. No niin, nyt meni helpoksi tää. Mitäs tää sanoo? Ahaa, mun pitää parkkauriin vissiin tosta. Oi, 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 oi. Nyt meikäläinen on tosi rikas jätkä muuten, hei. Ei tarvitse miettiä, että minkä talon ostan. Voin ostaa ne kaikki. Oh yes. Yes! Mut siis hei. Miten mä pääsen täältä pois? Okei, näin. Ja näin. Aivan mahtavaa. Pääsin ekalla. Mitä sanoo? Difficulty normal. No se on normaali ollut jo. Tapa vartijat päästäksesi helikopteriin. Okei, selvä juttu. Laitaan vähän kamaa päälle. Ne vartijat oli vissiin jättäneet mulle tänne näin ihan vaan huvin ja urheilun vuoksi tommoset kamat. Siis täällä on vartijoita. Ei täällä on vartijoita. Sä oot nyt ihan erehtynyt. Eikö paina nappulaa? En mä näe vieläkään mitään vartijoita, enkä näe vieläkään mitään helikopteria. Okei. Tän kerran tehdään. Ne putosi jonnekin ihan muualle. Sorke, mut ei tää oikein toimittaa. Ai tuli jo pikkunen. Pikkunen tuli käymään, niin. Tuleeko lisää? Ei tuu ketään. No ei ollut paha. Saat nyt rikkoa punaista hiekkaa. Yritä osua veteen. Difficulty peaceful. No mennään tuolla samalla edelleen. Näin. Hetkinen, tossa on joku juttu. Pitääks toikin hajottaa? Hetkinen, tuolla on punaista hiekkaa kanssa. Pistetäänpä tämäkin rikki. Ahaa. Meillä on joku tyyppi täällä käymässä. Pekkalle sieltä tuli noin nopeasti päälle. Huhhuh, mikä tyyppi. Okei. Paina tästä nappulasta. Tekijä Artsi 02. Loppu. Toivottavasti tykkäsit Artsi 02. Joo, tää oli kyllä aika lailla hyvä kartta. Mun mielestä silleen hauska, mitä nyt siellä ei toiminut ne kaikki jutut, mitä piti toimii. Eli se mobitaisto jäi pikkasen huonoksi, mutta... Muuten kyllä ihan mahtava kartta, kiitoksia, kiitoksia. Ja Timppa sitä kiittää ja kuittaa ja näkylän jälleen kerran seuraavissa videoissa.